Hei, morjesta, morjesta! Video Spacein Video Unboxer Season 2 lähenee loppua. Tämähän on siis jakso 22 ja niin tossa on vielä 2 jaksoa tämän jälkeen sitten tämän jakson jälkeen. Eli semmonen homma, että siinä on taas pari laatikkoa, supersäkki, ei oo mitään mail callia, business as usual. Aletaan tsekkaa laatikoita. Mestari Pottua taas. Pottua pöytään, pottua pöytään. No niin. Oho. Jaha. Joku tämmönen. Tässä oli taas joku tommonen. K16 Cat's Eyes. Mikä helvetti tääkin on sitten? En mä tiedä. Cat's Eyes, joku tylsä brittiläinen TV-sarja. Brittiläinen mä heitin tosta päätellen näitten naisten ulkonäöstä, mutta voin kyllä olla vähän. Leslie Ash, muistaakseni se on brittinäyttelijä. Cat's Eyes 1 ja Cat's Eyes 2. No joo, en tiedä, se on joku tämmönen brittiläissarja. Joo, mutta sitten. Mennäänpä eteenpäin ja nyt tulee Tappaja Hai, aito alkuperäinen Tappaja Hai. Esseltä videon valkokanteisena ensimmäisenä julkaisuna ja valtion elokuvatarkastaman tarrat, joka tarkoittaa sitä, että tää ei ole mikään ilmeisesti uusinta painos tämä kasetti. Elokuva, joka ei niin sen kummemmin esittelyjä kaipaa kyllä. Kaikkihan sen on nähnyt, Spielbergin läpimurtoelokuva ja ihan hyvä filmi. Ja niin kuin mä sanoin, ihan hyvä filmi. Että niin kuin, mä oon aina pitänyt tätä, että okei, se on vähän yliarvostettu. Siis niin kuin kaikki niin kuin vertaa sitä tyyliin niin kuin vittu yhtenä niin kuin maailman parhaimmista filmeistä, mitä se ei kyllä ole. Vähän sama John Carpenterin Halloweenin kanssa. Että ne on hyviä filmejä, loistavia omassa kengressään, mutta niin kuin en mä pitäisi niitä niinku mitenkään niinku best of the best -kategoriaan kuuluvina. Joo. Mutta siinä on Tappaja Hai 1. Hieno kasetti ja niinku siis todella, tai siis ei nyt todella, mutta siis yllättävän harvinainen. Että harvoin sitä vastaan kyllä tulee. Ja siis nää on justiin varmaan aika haluttuja kyllä, koska siis onhan se niin legendaarinen elokuva. Ja sitten Tappaja Hai 2. Tämmöistä kantta mä en ole ikinä nähnyt, kyllä. Se on ihan siisti, kyllä. Ja mä tykkään tästä yksinkertaisuudesta tässä kannessa. Siinä on iso kuva. Tappaja Hai jahtaa siinä surffaavaa naishenkilöä. Ja ei mitään muuta kuin Tappaja Hai 2. Lyhyt ja ytimekäs intro siinä. Joo, eli siis samalla sarjalla mennään. Eli Esselten valkokantista, ja ei tääkään kyllä mikään yleisin kasetti ole kyllä tää kakkonen, että niinku varmaan ihan yhtä harvinainen kuin ensimmäinen. Eli hieno lisä hyllyyn kyllä niinku ehdottomasti. Ja Esseltä videon tosiaan niinku Esseltä sick video, mitä tää nyt onkaan sitten julkaisemaan. Joo, hienolta näyttää. Ja sitten meillä on lisääkin tappajahaita. Tässä on Tappajahain kosto. Michael Caine on sanonut, että hän ei ole ikinä nähnyt tätä kyseistä elokuvaa. Ei, kyllä täysin pöyristyttävää, että miksi hän ei ole nähnyt, koska siis no en ole kyllä itse asiassa määkään, niin kuin ihan nyt jos näin niin kuin vakavasti ajatellaan, niin en ole nähnyt kyseistä elokuvaa. Osaan täällä kolmosta jossain, mä yritän etsiä. Ei. No, toivotaan, että kyllä se mun mielestä kolmonen pitäisi olla kyllä. Olihan se siinä. Mä kusetin teitä. Tappaja Hai 3 ja Tappaja Hai 4. Siinähän nyt nää koko sarja sitten. Että tässähän huomataan, että tää on varmaan vähän uudempaa julkaisua niin kuin onkin. Eli siis tässä vaiheessa sitten Esseltä siirtyy tähän keltakantiseen niin kuin kansidesigniin, mikä ei ole mun mielestä läheskään niin hieno kuin toi valkoinen. Mutta niin kuin makuasioita, josta pitää vain väitellä. Eli siis alunperinhän tämähän on 3D-elokuva, tämä Tappaja Hai 3, ja tämä ei ole järin hyvä kyllä tämä, ihan vakavasti otettavana, ja nämä efektit näyttää kyllä tosi paskolta, näin niin kuin nykykatsojan mittakaavasta. Olisi kyllä hienoa joskus nähdä tämä niin kuin siis ihan aidolla 3D-nä, siis sillä lailla, että se olisi, nämä 3D-efektit olisi niin kuin tuotu siitä punaviher-tekniikasta niin kuin tähän nykyaikaiseen, mikä aktiivilasitekniikkaan kyllä.
näihin on tehty kyllä. Niin kuin esimerkiksi Friday the 13th Part 3 on Jenkki Blu-rayissa on tämä aktiivilasi 3D, mitä mä en omista, en ole nähnyt ikinä. Ja sitten muissakin, monessa muussakin hyvässä filmissä, kuten esimerkiksi Antoni Länkkäri Coming at You. Ja näissä niin kuin hienoissa teoksissa on aito 3D. Ja niin kuin näissä tän ajan filmeissä on niin kuin meininkiä 3D:ssä. Mä sanoin, että nykyään filmissä se 3D on ihan paskaa pääasiassa. Sitä ei niin kuin käytetä. Näissä sentään kaikkea paskaa lentää naamaan, mutta nykyään se on vähän sillä lailla, että joo, no, tehdään tämmöisiä niin kuin kuvan eri tasoja. Niin kuin, mitä vitun pointtia siinä on? Mikä vitun pointtia? Se näyttää vaan oudolta. No, mutta se siitä. Siinä on tappajahaita, hieno nelikko sitten ja sitten jotain cat's eyesia siinä vielä, joten nyt voimme mennä eteenpäin. Mennäänpä sitten toiseen jättiläiseläinelokuvaan, eli King Kong, John Guillerminin ohjaama 70-luvun versio King Kongista kahtena kasettina. Mulla löytyy tuolla se semmonen tuplakasettiversio, mutta näköjään se on julkaistu tällään erikseenkin kyllä. Joo. Jeff Bridges ja sitten Jessica Lange näyttelee tässä elokuvassa pääosaa. Ja siis tää on ihan hyvä ja tässä on niinku ihan hienot efektit, sen aikaiset niinku varmaan huipputekniikka ja siinä on oikeesti mies apina pupussa pienoismallien seassa, mikä on todella hienoa kyllä, että ei mitään optista paskaa ainakaan niinku enimmäkseen kyllä. Mutta miksi King Kong on noin pullee tässä kansikuvassa, sitä mä oon aina ihmetellyt. En tiedä. Ja siis tosiaan King Kongi ei kiipee tänne Empire State Buildingiin, vaan edes menneisiin VTC-torneihin sitten tässä lopussa. Vähän sen verta spoilaa. Joo, ihan hyvä. Ja Kongista lentää verta ja kaikkea. Joo. Mutta niinku siis ei nyt mitenkään klassikko elokuva. Että siis semmonen, mikä mieleksin kyllä kattoo, mutta niinku ei klassikkokama. Mä en kyllä tajua, minkähän takia tää on niinku jaettu kahdelle kasetille. Että siis tän pituus on vaan 130 minuuttia, mutta niinku en mä tiedä, kun on koittanut painottaa sitä, että hei vittu, tää on niin vittu massiivinen elokuva, että tää vaatii kaksi kasettia. I don't know. Oi joi. Ja sitten jatketaan eläinaiheella jälleen, tai vieläkin, mutta vähän erilaisissa merkinnässä, nimittäin täältä tulee teini-ikäiset mutantti ninja kilpikonnat, eli Teenage Mutant Ninja Turtles. Ui. Joo, malauta. Tää oli kova juttu silloin, kun tää tuli. Turtlesi tuli 90. Varmaan Suomessa oli 91, mutta vittu tää oli kova. Ja siis itse asiassa vieläkin, kun se kattoo, niin se on kyllä aika viihdyttävä elokuva kyllä. Ja siis yllättävän niin kuin synkeä sävyinen kyllä. Eli tämähän on pääasiassa kuvattu Hongkongissa ilmeisesti. Tämä on Golden Harvestin osa tuottama kyllä. Vaikka tässä nyt paljon ollaan New Yorkissa, mutta niin kuin nämä studiossa kuvatut tappelukohtaukset on, sen takia näyttää tosi hyvältä, koska siellä on ollut puvuissa niin kuin tämmöisiä niin kuin Hongkongin alan potkimisammattilaisia kyllä. Joo. Hyvä filmi. Tarvii katsoa uudestaan. Kyllä, ehdottomasti. No, joo. Sitten meillä on tässä Teinimutantti Ninja Kilpikonnat 2. Tää on muuten erilainen nimi tässä. Niin kun. Siis tää on Teini-ikäiset Mutantti Ninja Kilpikonnat tämä. Mutta sitten meillä on Teinimutantti Ninja Kilpikonnat 2. Ja Mönien salaisuus. Joo, minäpä olen nähnyt oikein elokuvissa tämän Mönien salaisuus. Hetkinen, taisin nähdä muuten sen ensimmäisenkin. Joo, ja olihan se kova, vitu kova filmi, mutta niinku ei tää kyllä niin, siis tää alkaa mennä jo niin crazyin kamaan kyllä, tää Turtles 2. Ja sit niinku huomaa se, että niinku ne on selvästi halunnut niinku tone down, tiedätkö, niinku tuoda vähän niinku synkkyyttä alemmas. Ja sitten niinku, siis näitä justiin näitä nunchukoita ja näitä niinku on muutettu nakeiksi. Ja niin siis kuulitte oikein, nakeiksi. Siis niinku, tai makkarapätkillä tehdään niinku nunchukatemppuja ja jotain tämmöstä niinku, selvästi niinku pehmennetty niinku lapsia varten. Ja sit meillä on Vanilla Ice, go ninja go. Viimeis kun sen kattelin tän elokuvan, niin mulla oli semmonen 6 vanha pikkutyttö siinä katselemassa myös, niin musta tuntui oikeesti mua niinku, siis tuli tosi suuri myöntähäpeä tunne, kun Vanilla Ice heittää go ninja go. Mutta ehkä mä vielä kestän sen vielä jotenkuten. Sitten joku tämmönen Indio kapina ja Indio 2 kapina. Niin siis joo, tää Indio. Tää mulla taisi ollakin hyllyssä. Tää on siis tupla ja Indio
tätä ei ollut kyllä. Ja siis näähän on tää Nitalo-filmi ja siis ootas nyt. Anthony M. Davisonin ohjaama kummatkin. Joo, mä en tiedä, mä en kyllä yhtään nyt oikein sanoa osaa tästä niinku sanoa mitään, että niinku minkälaisia filmejä, mutta niinku joo. Ehkä tää on joku hyvä action filmi, italialainen action filmi. Ja tää on just tätä 88 aikakautta ja tää on varmaan osko tää 90 tää toinen sitten. Joo, 91 niinku kun italialainen elokuvateollisuus sitten alkoi vedellä viimeisiä. Että sitä vähän tämmöistä heikompaa aikakautta oli tuo sitten niin kuin italialaisen elokuvan kannalta. Ok, sitten mennään eteenpäin. Kyllä. Sitten meillä on täällä joku Hardball ja Gomez. Tämä mun mielestä on unboxannut aikaisemminkin. Tää on ilmeisesti jotain TV-elokuvia ja mulla on tässä nyt Hardball ja Gomez kakkonenkin. Tai joku joo, tää on kakkonen. Nää on siis jotain TV-filmejä, ei niistä nyt jaksa sen enempää. Aha, Hardball ja Gomez 3. Onks tää nyt 3? Joo, Grand Slam 3. Joo. Okei, en tiennytkö, että näitä on näin paljon, mutta siinä on sitten Hardball ja Gomezia niille, jotka sitä haluavat. Minä en ole yksi ehkä näistä ihmistä. Ja sitten Adam's Family 2. Ja täällä, jos en väärin arvaa, niin kyllä mä arvasin väärin. Tää on joku videoloikkarit. Mitä helvetiä? Supernenät 3. Okei, okay. Mitä vittua on supernenät? Mike ja Tommy keksivät laitteen, joka jättää kuulentojen kaltaiset tieteelliset saavutukset täysin omaan arvoonsa. He keksivät maailman ensimmäisen ja ainoan videointegraattorin. Vain kasetti, nauhurin ja hey presto. Mike ja Tommy ovat matkalla ruudussa pyörivän elokuvan. Malauta, tämähän kuulostaa ihan meidän videokopilta. Ja mä vittu vannon, että me ei olla ikinä kyllä nähty superneniä. Oho, eli tää joutuu sitten ilmeisesti niinku lännen filmi. Eli siis supernenät on tämmönen niinku, jossa miehet menevät eri elokuvista toiseen. Okei. Ja hei, Adam's Familystä mä en nyt sanonut mitään. Mä odotan, että tuolta löytyy vielä ensimmäinen. Mutta mennään eteenpäin nyt. Ei mulla oikeastaan kauheasti mitään edes ole sanottavaa. Oo, no niin, tässähän on Adam's Family. Kyllä. Joo, joo, no niin. Nyt kun kerta löytyy tää ensimmäinen, niin siitähän voi nyt sen verran sanoa, että joo, on elokuvissa aikanaan kattonut ja pidin kyllä tosi paljon, mutta en oo kyllä niinku jostain syystä sen koommin varmaan ikinä nähnyt niinku Adam's Familyä tai sen jatko-osaa Adam's Family 2. Silloin kun nää pyöri elokuvissa, siis vuosihan on ollut silloin. Oho, 91. Okei, okay. Siis malauta, nyt on ehkä aika katsoa uudestaan ja tän on 93. Eli siis nää on ihan alkuysäriä. Mä olisin voinut vaikka vannaa, että se olisi joskus 95 tai jotain. Mutta joo, it makes sense. En oo kyllä nähnyt. Teidän aika muistaa, että olisin uudestaan kattonut ja sen kyllä varmaan pitäisikö. Joo. Ei tätä kyllä niinku Adam's Family, no ei kyllä oikeastaan kakkostakaan, ne ei ole kyllä kauheasti tullut vastaan sitä niinku myynnissä missään. Että lieneekö nuo jossain määrin arvokkaita sitten? I don't know. 2 nenää tankkaa superia. Eli tää on ilmeisesti tätä supernenää taas. Mikä vitun nenä? Mua rupeaa ärsyttämään tää satanan nenähomma. No. Kyllä. No, tää on jotain. No siis, mä en oo ikinä kuullutkaan supernenistä. Laittakaa nyt jotain viestiä, jos te tiedätte supernenistä. Laittakaa tohon alle kommenttikenttään niinku jotain niinku tietoja näistä supernenistä. Että mitä vittua tää on? Tää niinku vaikuttaa, että tää on niinku saksalaista. Jos katsoo näitä tekijätietoja. Otto Retzer, Wolfgang Friedek ja niin poispäin. Niin tää on joku varmaan joku länsisaksalainen tuotanto sitten, joo. Oo, joo. Kaiken maailman filmiä täällä Suomessakin on sitten julkaistu videolla. Kyllä. Onko lisää supernenää? Ei ainakaan tossa ollut. Meillä on Indiana Jones ja Tuomion temppeli. Joo. No, mitäs? Ei. Ja hei, viimeinen ristiretki, kyllä, joo. No ei näitä nyt ei kauheasti tarvitse niin kuin mitään selittää, että mistä on kyllä kyse. Loistavia filmejä, ainakin ensimmäinen. No 2. ihan suoraan sanottuna ei ole kauhean hyvä filmi kyllä.
Että en mä kyllä, en mä sitä, mutta siis kolmonen aivan loistava. Joo. Ja tota, no siis mä mieluiten olisin sen ensimmäisen kyllä löytänyt tätä laatikosta, mutta niin kun, tässä nyt on vaan kakkonen ja kolmonen sitten, koska se ensimmäinen on kyllä yksi mun kaikkien aikojen suosikki elokuvista kyllä. Ja kolmonen nyt on aika yleinen kasetti, mutta siis ei mä tiedä, ei tää kakkonen varmaan ihan niin usein vastaan kävele kyllä. Joo, who knows? Tiedä, pari vielä tästä laatikosta. Joo. Mitäs meillä on? Oho, katos joo, Scanner Cup 1 ja 2. No niin, nyt päästään asiaan. Eli siis David Cronenbergin Scanners-elokuvista, tai siis Scanners 1 tehnyt. Sitähän tehtiin Scanners, ja sitten tehtiin jatko-osa Scanners 2, ja sitten Scanners 3. Ja sitten tuli vielä spin-offina Scanner Cup ja Scanner Cup 2. Cronenbergillä ei vissiin ole näistä kauheasti mitään tekemistä enää näihin jatko-osiin. En tiedä, olisiko se jotain niin kuin kässäriä kirjoittanut. En osaa sanoa. En mene vannomaan. Mutta niin kuin, siis joo, ihan katseltavaa Scanners viihdettä. Ja siis niin kuin, varsinkin tämä jatko-osassa niin kuin, se oli niin kuin, hyvinkin roisia meno, mikä niin kuin, tekee tosi ihmeelliseksi sen, että tämä Scanner Cup 2 suomalainen VHS-kasetti on täysin leikkaamaton. Kun taas Scanner Cup 2, mikä on mun mielestä vähemmän väkivaltainen, niin on pahasti leikattu. Eli tässä kaikki on nämä päät ja sulamiset ja mitä silmien pamahtelu. Ne on tallella ja plus muukin väkivalta, mutta niinku, sitten jostain syystä niinku, tähän sitten niinku sakset kajosi tähän sitten paljon rankemmin. Joo. 93 vuoden elokuva, oliko tämä 96 sitten tämä? 94. Eli ei kyllä varmaan voisi niinku olettaa, että niinku, kun ei niissä tekoajan kohdallakaan ole niin kauheasti eroa. Ja siis julkaisuja on sama, niin en kyllä osaa sanoa, että miksi tämä toinen on vitusti leikattu ja toinen on leikkaamaton sitten. No, hyvä ehkä niin, tai no huono tälle, mutta niinku, hyvä niin. Suosittelen kyllä katsomaan Scanner Cup 1 ja 2, jos vastaan joskus jossain teille tulevat. Oikein hyvää ja asiallista Scanners-viihdettä. Jep. Sitten toinen laatikko. Uulala. Käydään skimppuun kuin sikalimppu. Alright. Jaha, Total Recall. No, Schwarzeneggerin klassikkoelokuva. Ja tästä nyt mä oon puhunut erinäisissä medioissa Schwarzeneggeristä ja Total Recallista niin paljon, että mä en nyt jaksa Total Recallista puhua oikeastaan yhtään mitään. Se on kakkoskappale, eli menee siihen kakkoskappale kasetti pinoa ja samoin kuin on Black Eagle, se löytyy kans, Van Damme, heikoimpia tuotantoja tuolta ajalta, se on Punainen vaara. No joo, tääkin löytyy kyllä, mutta ei toisaalta Junomedia kasettina, joten otetaanpas tästä kansiskanni sitten. Mutta joo, mennään, ohitetaan se Schwarzenegger nyt, koska niin mä en jaksa. Oho, Van Dammen Time Cop, no niin. Ihan jees, Van Damme, tai no ei oikeestaan. Tää on tätä niinku Dammen myöhäis, tai siis semmosia viimeisiä hyviä Dammeja kyllä. Et kyllä tässä selvästi oli nähtävissä jo niinku vähän tuolla alamäki. Vaikka tää on ison budjetin filmi, mutta niinku ei tässä vaan oo sitä jotain. Ja siis tää oli miten jotain parikymmentä sekuntia leikattu tai jotain semmoista, niinku ihan tyhmää. Niinku. Siis aika lapsellinen filmi, mutta silti piti niinku saksilla leikata tämmöstä paskaa. Tai no en mä et saanut paskaa, mutta niinku jotenkin vaan, en mä tiedä, pitäisi ehkä katsoa uudestaan. Varmaan taitaa olla ainoa Van Damme-elokuva, mitä mulla, siis niinku näistä hyvistä vanhan ajan Damme-elokuvista, mitä mulla ei ole mitenkään digitaalisessa muodossa. Joo. Sitten Täydellinen sotilas, Van Damme ja Dolph Lundgren. Tämäkin löytyy jo hyllystä. Pahasti saksittu versio kyllä. Erinomainen filmi kyllä, niin kuin nämä miehet tekevät kyllä niin kuin hyvää yhteistyötä tässä elokuvassa. Ja kyllä tätä suosittelee kyllä kaikille, jotka tuota noin niin, pitävät Van Dammesta ja Dolph Lundgrenista. Eikä mun tarvii suositella, koska kaikki, jotka näin tekevät, on varmasti kyllä nähneet kyllä niin kuin Täydellisen sotilaan. No.
Sitten tosta vähän vilahtikin. Ui, ui, mennään tohon suoraan itse asia. Ui, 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 siinä on kyllä kova, kova kaksikko. Eli Jackie Chanin klassiset kung fu-elokuvat Kotkan varjo ja Kotkan kynnet. Hienona Kalsor-videopainoksena, että näähän on Suomen ainoat julkaisut näistä elokuvista, jotka siis ovat Drunken Master ja Snake in the Eagle Shadow. Kumpi oli kumpi, mä en nyt muista, mutta no varmasti tää on Snake in the Eagle Shadow ja tää on Drunken Master. Joo, kyllä, joo, näitä ei usein kyllä myynnissä liiku kyllä, Kotkan varjoja ja Kotkan kynsiä. Että, ja nää nyt hyvät uutiset on se, että niinku nää olis kakkoskappaleet, että siitä sais niinku joku, joka haluaa halajaa nämä kokoelmaansa, niin täältä kyllä pesee ihan varmasti kyllä. Kunnon kung fu viidettä, perinteistä sellaista, loistavaa. Yes. Sitten, mitäs sitten? Sitten meillä on Van Dammea lisää, Lionheart. Tätä mulla ei olekaan VHS:llä. Tää on ihan ok, ihan jees, on aina tykännyt kyllä. Tää on vähän ehkä toistaa niinku samaa, mihin Van Damme oli sitten jo, niinku, tai siis niinku vähän samaa teemaa, niinku esimerkiksi Bloodsportin ja Kickboxerin teemaa toistaa tää, mutta vähän eri miljöissä, mutta ihan hyvä kyllä. Ja tota noin, niin vaikka tätä on leikattu, tätä kasettia, niin silti siinä on kyllä yllättävän paljon tappelua jäljellä kyllä, että niinku tää on ihan hyvä julkaisu. Tai no ei, siis löytyy DVD:nä, Scanboxin DVD:nä kyllä niinku mikä on leikkaa, mutta jos haluaa suomitekstin, niin se kyllä löytyy. Kickboxer, no tästä on puhetta ollut aikaisemmin, leikattu yleinen kasetti. Mutta Haastaja, tämäkin on leikattu, mutta niinku hieno ja ei niin kauhean yleinen kasetti kyllä. Ja tämä on tupla myös, että niinku, jos kiinnostaa, niin täällä olisi kyllä niinku, tiedätkö, niinku, ui ui ui. Pääosissa Chuck Norrisin harjoitusvastustaja, Full Contact Karaten maailman mestari, no niin, satana. Tämä on ehkä niinku yksi typerimmistä juonista kyllä tässä leffoissa, että siis, ja siis niinku, Damme ei ole kauhean isossa roolissa tässä, että en mä sanois kyllä sen Van Damme-elokuvaksi. Eikä tässä kansi ei kyllä semmoista edes tunnusta, koska niin kuin Van Damme ei ole tätä elokuvaa tehdessä ollut vielä mitään. Niin. Tää on kyllä niin kung fu kalkkuna vailla vertaa kyllä, jos näin voisi sanoa kyllä. Ui satana, pistetään toi Scanner Cop 2 tohon. Itse asiassa no 1 oli kans, joo, se oli tupla. Sitten hei, no niin, no mitäs, what do you say, what do you know, Schwarzenegger, Terminator 2, tuomion päivä, juokse tai kuole, no, Schwarzeneggeri, mä sanoin jo, että mä en Schwarzeneggeristä nyt kauheasti jaksa jutella, eikä se mun mielestä sitä vaadikaan, koska niin miehen elokuvat ovat tuttuakin tutumpia. Conan hävittäjä, Red Sonja, siellä on sitä Schwarzeneggerin 80-luvun heikoimmasta päästä olevaa osastoa on siinä. Kaikki siis tuplakappaleita kyllä. Että jos kiinnostaa, niin löytyy ennestään jo niinku hirveä määrä Schwarzeneggeria, Van Dammea, Jackie Chania, mitä liian. Joo, voi. Sitten mennään tänne, katsotaan tässä, niin sitten ei ole enää tuplia niin kauheasti, vaan tässä on ihan ehtaa kamaa kuin Hulk Hogan, no niin, nythän puhutaan supersankarista, joka tuota noin niin, ei ole niin kuin aikaisemmin edustettu näissä videoissa, joo, eli wrestling-mies Hulk Hogan, tuskin hän esittelyä kaipaa, mutta niin kuin tätä elokuvaa en ole kyllä nähnyt, eli rajatonta voimaa, no holds barred. Joo, en tiedä mikä tässä on kyseessä tässä Hulk Hoganin elokuvassa, mutta niin kun näyttää kyllä rajulta. Joku vapaapaini maailmaan sijoittuva elokuvahan tässä on kyseessä. Kommandokotien puolesta. Tässähän puolestaan Hulk Hogan esittää jotain humanoidia. Avaruudesta tullutta jotain tappelijaa, joka tota noin niin, joo, toisesta galaksista saapuu maan pinnalle sitten. Ja tää on aikaisemminkin löytyy hyllystä. En oo ihan ehtinyt vielä katsoa kyllä tämmöstäkään nykytaiteen niin kuin merkkiteosta kyllä. Että niin kuin se, kyllähän se sen verta niin kuin laadukkaalle näyttää tuo. Kuten myös ääliö lastenvahtina Hulk Hogan. No niin, tämähän on sitten vähän tämmöistä niin kuin kosiskelee vähän tuota noin niin pienempää yleisöä sitten tämä.
Oho, ääli on lastenvahtina ja K16 on ikäraja. No, olisikohan tuossa nyt vähän liioittelu? Mikäs tässä on? K16, niin kuin muutama lauta. Niin kuin, kaikki Hulkin filmit on K16. Elokuvan tarkastamon tyypit on varmaan ollut, että oi jumalauta, se on tää Hulk Hogan. Vittu, se on niin raju jätkä. Tää on heti automaattisesti K16. Niin kuin hyvä, ettei ole heti 18 pistettynä oletuksena. Joo, tää on... Ilmiselvästi tämä on niin kuin oikeasti joku varmaan K10 elokuva. Varmaan noin kaikki on sama kategoria. Olihan tässä vielä lisää Hulk Hogania. Ukkosta paratiisissa. Terry Hulk Hogan. No tässä on sitten ikäraja sitten laskettu 14. Nämä on, oikeasti ne on varmaan niin kuin tarkastamalla katsonut tämän sitten. Joo. The Big Man is Back. All right. Tunti 45. Thunder in Paradise. Joo. Ja siis niin kuin... Tosiaan niin varmaan hoksasit, että mä en ole näitä yhtäkään Hulkin filmiä katsonut, ihme kyllä, mutta ei niitä kaikkia kato. Kaikkia ei vaan ehdi katsomaan. Sitten hei, Jackeria, eli Jackie Chania. Nuori lohikäärme, the young master, Jackie Chan. Lohikäärme taistelee. Joo, ja sit vielä oli tämä Dragon Lord. Eli kaikki on... Barium-videojulkaisuja, ja siis nämä on jostain syystä tosi yleisiä nämä Barium-videon Jackie Chan julkaisut, että ei mitään älyttömän harvinaisia, mutta jostain syystä juuri näitä mulla ei varmaan sattunut oleen kyllä, joo. Eli näähän on tätä vanhempaa Jackie Chanin kung fu-komediaa, katsokoon se, joka pystyy. Hetkinen, tämähän oli se Robert Clausen filmi, joo, juu, Jackie Chan lohikärmet taistelee, eli siis se, missä se on tämä... Vissiin Jackie Chanin ensimmäinen niin kuin, yritti Amerikassa breikata tällä elokuvalla, mutta niin kuin, huonosti kävi, kuten myös Protectorin kanssa. Ja vasta oikeastaan Bronxin hurrikaani vähän niin kuin, niin. Sitten breikkasi niin kuin Jackie Chania vähän niin kuin amerikkalaisyleisöllekin sitten. Joo, en yhteen osaa sanoa, että onks mä nähnyt näistä ja onks mä mitä nähnyt, koska nää... Tästä on niin kauan, kun mä näitä kattelin, ja sitten ne kaikki on puuroutunut tollain päässä yhdeksi moskaksi, joten niin kuin nyt en osaa sanoa niistä sen enempää. Ja se varmaan on ihan hyvä, koska niin kuin tää videon pituus alkaa taas lähentelee aika. Ei vittu, 30 minuuttia, kun tässä on kohteita. Ui vittu, ei kai. Schwarzenegger, True Lies. Joo, tästähän puhuttiin hikiset leffanörtti-elokuvassa taas niin kuin varmaan puolisen tuntia. Eli jos haluatte tietää minun mielipiteeni True Lies elokuvasta, niin suunnattepa tuonne muun TVlle ja katsokaa hikiset leffanörtit. Schwarzenegger Part 3 vai mikä se on. Sieltä se löytyy. Totuus löytyy sieltä. Sitten meillä on vielä pari Schwarzeneggeria. Ui, vittu, identtiset kaksoset, saakeli. Mä oon pitkään halunnut nähdä tää identtiset kaksoset uudestaan, koska tästä on saakelin pirun kauan, kyllä kun on viimeksi nähnyt. Ja muistaakseni se oli jopa niin kuin jossain määrin ihan hauskakin. En tiedä, pitää katsoa se uudestaan. Mutta siis lastentarhan kyttäjä, se ei oo vittu hauska, se on ärsyttävä ja tyhmä paska, saatana. Tästä ei oo kauheasti aikaa, kun mä kattelin Netflixistä. Ja, siis niinku, ei se on niinku, tässä ei niinku mitään, tässä niinku lastentarhan kyttäjässä. Schwarzenegger ei oo kovin hauska ja se ei niinku, ei siinä tehdä paljon niinku yhtään mitään, ainakaan mitään mielenkiintoista. Ja sit se mikä on tosi erikoista, se lopun ammustelukohtaus, niin se on yllättävän verinen tämmöiseksi niinku selvästi niinku lasten elokuvaksi tarkoitetulla elokuvalla. Ja ei ihmekään, että tämän suositusikäärä on 14. Kyllä. Joo, mikäs tässä oli? 12. Joo. No, se siitä kuulkaa sitten. Ja... No, vielä kerran. Noin! Nyt tällä kertaa mä en tiedä, mitä tuolta Supersäkistä löytyy, koska niin kuin mä en katsonut nyt ennen kuin mä pistin kameran kuvaamaan, että mitä siellä on, joten pengotaas tässä vähän. Ei täällä siis kyllä ihan kauhean montaa filmiä enää oo, joten otetaas tästä vaikka tämmönen lain likainen käsi. Klaus Kinski, hieno julkaisu,
mikäs nää, tää on nyt tuota Harley-video, mutta siis alkuperä on sitten ilmeisesti tuolta jostain ihan muualta Ruotsista tosta. New Movie Production. Eli sama julkaisija, joka on julkaisut muun muassa Väkivallan enkelit, eli siis Violence for Kicksin Leikkaamattona, mikä muuten by the way on mulla hakusessa, jos teitä löytyy Väkivallan enkelit. Enkelit, tota noin, vittu mä sekoitin varmaan Trix-video, mutta ei, en mä kaikkea aina voi muistaa. Mutta kuitenkin, tässä on kyllä niin kuin superharvinaista krimiä, italo-policieski elokuvaa kyllä. Palkkamurhaaja saapuu Roomaan tappaakseen mafiajohtajan, joka makaa sairaalassa. Tästä alkaa vauhdikas takaa, jossa videosuosikki Klaus Kinski näyttelee suurta roistoa. Kyllä, hyväkuntoiset pehmeät kannet ja niin sanotut molokannet ja varmastikin kasettikin on aivan yhtä timankista laatua, kyllä, hienosti. Hienosti kyllä niin kuin edellinen omistaja on pitänyt tämän tosi niin kuin hyvässä kunnossa. Ui, näyttää vähän Humphrey Bogartilta tuossa toi kuva, mutta ei se tuskin ole siinä kyllä tässä elokuvassa. Hieno tämmönen, no, tämmönen pahvin värinen toi tausta, että niin kuin vähän erilainen tuommo. Joo, meikä lähtee ehkä sitten katsomaan Klaus Kinskiä, Supersekistä löytynyttä Kinskin poikaa, ja tuota noin, niin kiitän teitä, että olette jaksanut taas tänne reilu puoli tuntia tätä jorinaa, horinaa, hömelöä, paskaa katsella, ja tuota noin, niin pari tota laatikkoa, tai siis pari jaksoa vielä olisi, tuossa 4 laatikkoa vielä on, ja postissa on tulossa hyvää kamaa, että vielä pari, palataan sitten parilla kertaa vielä tähän season 2, joo, mä alan nyt, selvästi alkaa jo vähän väsyttää, että jatkuva höpötys ja paskan jauha. Mutta kiitos seurasta ja illan jatkoa.